Kappale 3. Suoraan verrannolliset suureet. Lyhyesti sanottuna se tarkoittaa sitä, että luvut kasvavat samassa suhteessa. Ja no, mitkä luvut? Niin esimerkiksi voisi olla sellainen, että jos mä ostan yhden karkkipussin ja se yksi karkkipussi maksaa vaikkapa 2 €, niin luonnollisesti kun mä ostan 2 karkkipussia, eli tämä luku kasvaa täällä, niin se maksaa myös enemmän, eli se maksaa 4 €. Eli tämä karkkipussien määrä kaksinkertaistuu, niin myös hinta, mitä ne maksaa, niin myös se kaksinkertaistuu. Ja tätä tarkoittaa, jos jotkut luvut on suoraan verrannolliset. Pari esimerkkiä näistä. Esimerkiksi työtuntien ja palkan määrä on suoraan verrannollinen toisinsa, koska luonnollisesti kun sä teet enemmän töitä, niin sä saat enemmän palkkaa. Eli jos mä teen 1 tunnin töitä ja saan sillä 13 €, niin montako tuntia tarvitsisi tehdä töitä, että mä saan 13 €. Niin jos ei tunnu ihan heti, et keksi vastausta, niin tutkitaan miten nämä luvut muuttuu. Jos 13 € muuttuu luvuksi 26, niin mitä sillä on tehty? Se on kerrottu luvulla 2. Ja suoraan verrannollisuus tarkoittaa sitä, että jos täällä tämä luku kerrotaan 2, niin myös tällä puolella tehdään ihan sama laskutoimitus. Eli kerrotaan 2. No 1 kertaa 2 on 2. Vastaavasti, jos pitäisi vielä miettiä tällainen, että jos sä saat 39 € palkkaa, niin moneltako työtunnilta se on tapahtunut. Niin nyt me voidaan päättää, verrataanko me nyt tähän edelliseen vai tähän ekaan. Ja nyt kaikista helpointa olisi huomata, että täällä jos alun perin palkka on ollut 13 € tunnilta, niin jos tämä 13 kerrotaan 3, niin me päästään tänne 39. Niin samanlaista me voitaisiin miettiä täällä tämä 1 työtunti, niin kerrotaan sekin 3. Ja siitä me saadaan 1 kertaa 3, eli 3. Se tarkoittaa, että 3 työtuntia on 39 €. Vastaavasti voisi olla myös sellainen esimerkki, että täällä olisi vaikkapa luku 7. Ja pitäisi miettiä, että jos sä oot tehnyt 7 tuntia töitä, paljon sä saat palkkaa. Niin tässähän tilanteessa sitten voidaan verrata vaikka tähän alkuperäiseen jälleen. Niin 1 tunnista kun päästään 7, niin se on kerrottu luvulla 7. Näin ollen täältä ensimmäisestä tehdään ihan sama laskutoimitus tälle puolelle, eli kerrotaan 7. Ja 13 kertaa 7 on 91. Toinen esimerkki liittyy karkkipussien lukumäärään ja niiden hintaan, mikä on myös suoraan verrannollinen. Niin kuin näytin tuossa aluksi, että kun ostan 2 karkkipussia, niin hintakin on kaksinkertainen. Ja tehdään ihan sama juttu tänne. Mulla on täällä valmiiksi tehty parit kaavat. Ja pitäisi miettiä nyt tänne, että mikä tähän tulee. Ja jos katsotaan, niin 1 karkkipussi maksaa 3 €. 2 karkkipussia maksaa 6 €. Paljonko 7 karkkipussia maksaa? No, jos karkkipussien lukumäärä, tästä vaikka 1 karkkipussista päästään 7 aika helposti kertomalla 7. Tämä on 7-kertaistunut. Niin sama juttu tehdään tänne. Hintakin 7-kertaistuu luonnollisesti, ellei satu olemaan joku hyvä alennuskampanja. 3 kertaa 7 on 21. No miten tämä voisi laskea eri tavalla? Niin jos kuvitellaan, että me ei tiedetäkään tätä, vaan tämä olisi meille ihan tuntematon asia, se olisi vaikka x, niin tämä voitaisiin laskea myös yhtälön kautta. Ja yhtälö tarkoittaa sitä, että tehdään tällainen verranto. Eli otetaan joltain riviltä, voidaan ottaa vaikka täältä edelliseltä riviltä, täällä on numero 2 ja 6, niin laitetaan ne tänne ylös. Ja tänne alas 7 ja x, niin laitetaan ne tänne. Eli mitä mä oon tehnyt? Mä oon ottanut ihan suoraan tästä meidän taulukosta. Täältä mä oon päättänyt, että otetaan tää luku 2 ja 7. Laitetaan ne allekkain ja jakoviiva. Ja niiden suhde on sama asia kuten 6 suhde tähän xään. Eli ihan oikeasti tämä on yhtä paljon kuin tämä.
2/7 on yhtä paljon kuin 6/x. Ja miten voidaan ratkaista sieltä x, niin kerrotaan ristiin. Eli 2 kertaa x olisi yhtä paljon kuin 7 kertaa 6. No, normaalisti yhtälö ratkaistaisiin tänne alas, mutta nyt koska mun loppuu tila, niin mun täytyy tehdä se tähän viereen. Eli kun kerrotaan ristiin, mä saan, että 2x on 7 kertaa 6, eli 42. Ja ratkaistaan paljonko on x. Tapahtuu jakamalla 2, koska täällä on 2x, joka on 42. Jaetaan 2, niin x on 21. Ja ollaan laskettu sama asia. Sitten yksi esimerkkitehtävä. Tää on nyt 1 tähden tehtävä, tehtävä 7, sivulta 210. Lasse ostaa 2,5 metriä kangasta 30 eurolla. Mikä on metrihinta? Eli mitä me lähdetään selvittämään, niin tässä on meidän kysymys. Paljonko maksaa 1 metri kangasta, jos 2,5 metriä kangasta maksaa 30 euroa? Ja miten tällaisessa sanallisessa tehtävässä on parasta lähteä liikkeelle? Niin taulukon kautta. Me tiedetään täältä, että 2,5 metriä maksaa 30 euroa. Ja mitä me halutaan tietää paljon 1 metri maksaa, niin lähdetään tekemään taulukkoa. Laitetaan tälle puolelle vaikka metrit ja tälle puolelle hinnat. No ihan ekana tänne tiedetään laittaa, että 2,5 metriä on 30 euroa. Ja nyt kysytään, mikä on metrihinta. Niin me halutaan tietää paljonko 1 metri siis maksaisi. Ja hinta on nyt meille vielä tuntematon asia, eli merkitään sitä x:llä. Ja nyt, koska tämä on suoraan verrannollinen asia, eli kun hinta vaikka kaksinkertaistuu, niin metritkin kaksinkertaistuvat, tai jos metrit vaikka puolittuu, niin hintakin puolittuu. Niin suoraan verrannollisista asioista me voidaan tehdä tosi helposti se yhtälö. Eli tehdään ihan niin, että nämä kaikki, mitä tässä on, niin pidetään nämä samoilla kohdilla ja kirjataan uudestaan sama asia. Eli täällä oli 2,5, täällä on 1 ja tällä puolella on 30 ja x. Ja koska tämä on suoraan verrannollinen, niin näiden metrien suhde on täysin sama kuin eurojen suhde. Eli me saatiin yhtälö. 2,5 jaettuna 1 on yhtä paljon kuin 30 jaettuna x. Ja miten lähdetään ratkaisemaan? Niin kertomalla ristiin. Jos haluaa, niin siitä voi laittaa tällaisen merkin tänne, että se on kerrottu ristiin. Ja miten käytännössä ristiin kertominen menee, niin 2,5 täältä ylhäältä kerrotaan tänne alhaalle x. Eli tälle puolelle saadaan 2,5 kertaa x. Ja tämä toinen puoli kerrotaan 1 kertaa 30. Ja sitten, no sama asia vielä siistimmin, 2,5x on siis yhtä paljon kuin 30. No mitä me halutaan selvittää niin paljon kuin tämä 1x on, koska sieltä me saadaan suoraan tämä hinta. Eli miten päästään tuosta 2,5 eroon? No jaetaan luvulla 2,5. Jolloin meille jää tänne vasemmalle puolelle ainoastaan x. Ja oikealle puolelle tulee 12. Koska 30 jaettuna 2,5 on 12. Tämä voi laskea ihan laskimella. Ja nyt me saatiin täältä vastaukseksi 12. Ja palataan meidän kysymykseen, mikä on metrihinta. Niin sehän maksaa silloin x-määrän eli 12 euroa per metri. Ja tämä on nyt vastaus.